Helmi-maaliskuussa äärimmäisen vakuuttavasti voitosta voittoon marssinut Porin Ässät lähtee omaan puolivälieräsarjaansa Kalpaa vastaan hienoisena ennakkosuosikkina, vaikka kaksikko sijoittuikin lopputaulukossa peräkkäisille sijoille 4. ja 5. Keskiviikkoillan kamppailu Isomäessä käynnistyykin odotusten mukaisesti kotijoukkueen iskiessä ensin, kun vain 2,5 minuuttia on pelattu. Sean Heska laukoo kaukaa laidasta ja kulmakin on aika pieni, mutta kiekko painuu siitä huolimatta kalpavahti Mikko Koskisen längistä sisään. Niko Aaltonen tilastoidaan avausmaalin syöttäjäksi. Vauhdikkaassa ja tasokkaassa avauserässä ei muita osumia nähdä. Kotijoukkueen maalia vartioivan Antti Raanan oltua hiukan vastapäädyn Koskista työllistetympi. Ässien ja Kalpan yhteenotot olivat runkosarjassa tasaisia, sillä 4 keskinäisestä Ässät vei niminsä 3 jatkoajalla. Kalpan voitettua 1 varsinaisella peliajalla pisteet jakautuivat tasan 6-6. Nytkään kumpikaan joukkue ei onnistu selvästi dominoimaan kenttätapahtumia, mutta Ässät on jäähyen rikkomassa toisessa erässä hienokseltaan niskan päällä. Ottelun edetessä kumpikin maalivahti säkenöi pömpelinsä edustalle ja tässä nähdään Antti Raanan tyylinäytettä Kalpan hyökkäyksen päätteeksi. Kaunis koppi tekee tyhjiksi Kalpan tehotykin Sakari Salmisen tasoitusaikeet, joten toinen erä jää maalittomaksi. Päätös kolmannekselle suunnataan siis maalin kotijohdossa. Pelitapojen vastakkainasettelussa iskevät yhteen hiukan karrikoiden Ässien fyysisyys ja Kalpan kiekkokontrolli. Molempien joukkueiden pudotuspelit ovat viime vuosina päättyneet tylysti puolivälieriin, mutta tällä kaudella jompikumpi pelaa mitaleista. Kalpa ilmoittautuu tähän kisaan iskemällä tasoituksen, kun 3. erää on pelattu 5 minuuttia. Kasperi Kapanen heittää luukulle kiekon, jonka Tommi Miettinen pomputtaa paikalle osuessaan onnekkaasti S-maaliin. Kokeneelle Kalpa-hyökkääjälle maali on uran 17 pudotuspeleissä ja Pikkukapaselle piste on luonnollisesti uran ensimmäinen playoffseissa. Tämän enempää siimaa pata ei kuitenkaan kuopiolaisille anna, sillä vain 2,5 minuuttia edellisestä ja porilaisyleisö juhlii jälleen täysosumaa. Joel Armia tarjoilee upean syötön Mika Niemelle, joka mäjäyttää tästä uransa toisen pudotuspelimaalin. Ässille kosolti tehoja keväällä takoneen ketjun 3. lenkki, veli-Matti Savinainen kuittaa osumaan kakkossyötön. Lopussa Kalpa vetää Koskisen vaihtopenkille ja hakee tasoitusta 6 miehellä, mutta ei yllä lisäosumiin. Ässät onnistuu siis pitämään ennakkosuosikin asemastaan kiinni ja johtaa 2-1 voiton myötä ottelusarjaa 1-0.